Hei, lata, nyt, näin! Paljon onnea. No ei kai. Mitkäs noi on? Aina, mä oon hankkinut tällaiset Ossi-okulaarit. Ja katso nyt. Pervojen petihommat yllätti. No, sitä tammaa ei kovin moni veikannut voittajaksi. No kyllä se aurinko paistaa turvetta saakin. Siltä vaikuttaa. Vittu, meidän täytyy ruveta käymään täällä useammin. No, mun pitää ruveta veikkaamaan sun kanssa kimpassa, jos voitot on tollassa. No paljon sä sitten yleensä oot voittanut? No, mä panostan aika maltillisesti. Pitkältihän kysymys on tästä alaikäisestä. Kyllä tällainen passatukko nostaa tunnelmaa makuuhuoneeseen. No, paljon sinä sitä on? No mitä se sulle kuuluu? Ui saakeli tätä elämää! Kenun veikkaa, joka ei kovin usein tommosiin potteihin törrää. No Seppo, ei tää nyt oli pelkkä alkulämmittelyä. No enkä. Ota. No niin, Seppo. Haluut sä pervojen perunamuusia vai luumukiisseliä? Jaa. Ei kiitos. Mä en tiennytkään, että täällä voi voittaa tällaisia summia. No harvemmin tommosella kertoimella juoksevat koneet mitä hattutemppuja tekee. Hiljaa! Oli se hyvä, että toit mut tänne, vaikka mä hangoittelinkin vastaan. Hei, otetaan. Sonne ja maaliin tulolle. Siis Seppo, ajattele. 5 eurolla. 3,20. Ja nyt me lyödään rahoiksi. Koska on seuraava lähtö? Muutaman 10 vuoden kokemuksen perusteella voin sanoa, että Ui saakeli tätä elämää! Mitä helvetti? No meinaat sä, että mä en pysty toistamaan tätä temppua? mä tarkoitin vaan, että ne voittorahat voi kadota sieltä lompakosta ihan yhtä nopeasti kuin ne sinne tulikin. Mitä? Häh? Sun kannattaisi nyt vihdoinkin nauttia siitä, kun sun rahantuloa ei voi estää! Joo. Ehkä se tosiaan nyt on lopultakin Tanja vuoro. Hei, otetaan sille. Alaikäiselle. Miljoona. Kauniille. Lasselle. Ja tässä sämpylä ja posteri, joka ei koskaan laukkaile. Ne kukat ei ole oikeeta, mä löysin häntä heitin turvekylvystä. Te olette melkoinen sonne. Ja te olette hieman humalassa. Totta kai. Mutkun! Pystynyt olemaan ilman teidän sillalta alas. Terapia. Tuu nyt peremmälle. Niinpä tietysti. Makuuhuoneeseen. Vähän. Vai? Kyllä voisi tulla selvintää. Tanja. Aivan. Vaikka mä nyt onkin pikkasen seksi laitella. Katsotaan joka sanaa, mitä mä sanon. Aivan varmasti. Mä uskon sen. Voi helvetti. Te aamulla on niin paha kohmelo. Kyllä on. Toi heppa. Seksi Seppo. Meni Vankilaan! ja Ismo Laitala. Naapuri Rouvi. Musta mies. Juokse sinne. Musta mies! Taivas on niin tumma. Junan eteen on pitkä.